tervetuloa katsomaan liigaottelun Kalpa HPK-ottelu ennakkoa. Paneudutaan tuohon otteluun hieman myöhemmin, mutta nyt lähestytään teemaa Suomi ja tehdään se maajoukkueen kautta. Hän on Hannes Kapanen, koko Kiekko Suomen tuntema legenda. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitoksia. Kun mennään niin kauaksi taaksepäin, että aikanaan sait pukea pohjois-karjalaispoikana maajoukkuepaidan ensi kertaa ylle, niin muistatko niitä tuntemuksia, mitä se aiheutti? Joo, kyllähän se haaveena oli ollut jo pitkä aikaa ja tuntemukset oli todella hienot. Kyllähän se sinivalkoisen paidan, kun pääsee pläjättämään päälle, on se sitten missä ikäluokassa hyvänsä, niin se on semmoinen kunnia-asia ja sitten sillä tavalla vielä, että kyllä se semmoiset kylmät väreet aina toi ja semmoisen fiiliksen ja halun niin kuin näyttää. Entäpä sitten myöhemmin tämmöistä isän ja isoisän ylpeyttä, kun Sami, Kimmo ja Kassu ovat sitten maajoukkueessa aikanaan pelanneet? Niin, pojasta polvi paranee, niinhän sitä sanotaan aina. Kyllähän se niin on käynyt. Niin on käynyt onneksi ja silloinhan niiden pitää olla tosi hyviä, nämä nuoremman polven edustajia. Ja kyllä mä oon ilolla seurannut silloin Samiin ja Kimmon maajoukkuehommia ja nyt tietysti vielä viimeisenä sitten Kasperin. Ja sitä jälkipolvehän tietysti vielä on tulossa. Toivottavasti joku niistä jaksaa ja innostuu harjoitella niin pitkältä päässyt maajoukkueessa. Jatketaan Hanneksen kanssa juttua kohta. Käydään nyt kuuntelemassa valmennuksen ja pelaajisten kommenttia tuosta ottelusta. Valmentaja Marko Tuomainen, kotiottelussa tuntuu tällä hetkellä kulkevan erinomaisesti. Mikä tekee kotona pelaamista tällä hetkellä niin hyvän näköistä? No kyllähän noi tulokset on ruokkinut itseluottamusta, että saatu paljon onnistumisen hyökkäyspäässä. Ja tänäänkin 5 maalia, niin moni onnistui eka kertaa, Ikonen sai ensimmäisen maalinsa ja sitä kautta niin kuin peliä niin kuin rullaamaan, että totta kai voitot ruokkii itseluottamusta. Kenet pelaajat nostaisit itse esiin semmoisena suurena onnistujana viime aikojen ottelussa? No vaikea sanoa, on joukkueena pelattu niin hyvin, että ei yksittäisiä pelaajia pysty tuosta nostamaan, että varsinkin puolustuspäähän on kaikki ottanut isoa roolia, että saatu sitä tiiviimmäksi ja pysytty pelissä kauemmin ja sitä kautta saatu hyökkäyspäähänkin onnistumisen. Itsenäispäivän aattona on vuorossa sitten tuommoinen Suomi 100 teemalla pelattava juhlaottelu ja vastassa HPK, minkälaista ottelua odottelet? Siellä on nuori, vauhdikas joukkue, että pelaavat raikasta hyökkäysvoittoista lätkää, että siinä on hyvin paljon samaa kuin meissä, että varmaan vauhdikas peli tulossa, mutta voittoa lähdetään tietysti hakemaan. Hyökkäjä Aleksander Ruuttu, alkukauden yskähtelyt on nyt elettyä elämää ja tällä hetkellä tuntuu peli kulkevan, niin minkälaisiin asioihin sinun mielestäsi perustuu tuo asia, että nyt tällä hetkellä peli kulkee? No nyt pelataan tiiviimmin ja puolustetaan tiiviimmin ja sitten tietysti viisikko pelaaminenkin on niinku fiksumpaa ja luovutaan kiekosta oikeaan aikaan ja sitten tehdään peliä silloin, kun sitä pitää tehdä. Siinä on semmoinen parempi tasapaino tällä hetkellä. Entäpä sun henkilökohtainen sesonki, mitä oot mieltä, kuinka on sujunut? No ihan hyvin. Vähän niin kuin joukkueellakin. Ihan ok. Paljon pystyy vielä parantamaan, mutta kyllä ihan tyytyväinen on. Tiistaina vastaan luistelee HPK. Minkälainen vastustaja se on sinun mielestäsi? No vähän samanlainen kuin me, nuoria ja luistelee lujaa ja vauhtia on paljon, pitää fiksusti pelaa niitäkin vastaan. Yksi uraasi kohokohdista on nuorten maailmanmestaruuteen valmentaminen ja kotikisat vielä, minkälaisia tunteita se aikanaan herätti? Oliko vähän sitä fiilistä, että koko kansakunta nyt odottaa ja seuraa? No ei sillä tavalla itse kisoja ajatellen. Mä tulin niin kuin tavallaan Hannu Jortikan siihen, niin Jortikka lähti muistaakseni Malmö Redhawksiin tuonne Ruotsiin ja olin jokeritten palveluksessa, mutta kysyttiin sitä paikkaa, että olette innostuneet. Ensin en ollut, mutta Jalli sitten sanoi, että tänne ei turkulaisia oteta, siinä oli pari turkulaista niin kuin tyrkyllä ja sitten mä otin sen homman yön mietittyä ne vastaan. Odotukset oli sillä tavalla vain ainoastaan, että jos päästään niin kuin jatkopeleihin, jotta kisojen talous niin kuin menisi kohdalle, että ei menisi pakkasen puolelle. Ja onneksi minä Jortikan nämä sopimukset tavallaan otin omiin haltuun ja muuta. Ja yllätettiin itsemme. Ja, mutta ennen kisoja mä näin viimeisessä harjoituspelissä Jenkkiä vastaan, muistaakseni 2-2 päättyi se peli, niin silloin mä sanoin meidän valmennusjohdolle, että tällä ryhmällä on potentiaali vaikka mihin. Kun mietit sieltä noin 60-70-luvun vaihteessa tähän päivään, niin onko maajoukkueen arvostus jotenkin muuttunut tässä välissä?
En mä oikein usko kyllä mun mielestä. Tuossa välissä tuntui olevan sillä tavalla, että oli vaikea saada, sanotaanko 10-15 vuotta sitten, että miehiä maajoukkueeseen. Mutta tuota, tänä päivänä ja silloin minun aikaan, niin tuota, pelejähän tietysti oli vähän vähemmän, ne oli erityyppisiä. Pelattiin yksittäinen maaottelu tai kaksi maaottelua vain ja ainoastaan ja oli Isvestä ja Turnasta ja niin poispäin. Niin tuota, ei kyllä mun mielestä jollakin tavalla tuntuu, että kyllä sinne aina hinkua on. Pieni laskuvaihe tosiaan oli jossakin vaiheessa, mutta mun mielestä se on niin kuin taas niin kuin noussut arvoon arvamattoman. Savossa ja Karjalassa, kun asuvat Suomen uteliaimmat ihmiset, niin täytyy tietysti kysyä vielä tämmöinen asia varmasti jotain. Tämmöinen on mietityttänyt, että oletko kuluvana syksynä antanut Kalpan valmennukselle vinkkejä vai oletko täysin pysynyt erossa? No, melkein voi sanoa, että ulkona on ollut. Samin kanssa pari kertaa on juteltu asioista ja kun Samilta tulee se vastaus, niin kyllä huomaa, että hän on huomannut ne samat asiat, mitä minä olen tuota nähnyt, semmoisia ehkä pieniä puutteita, mutta jollakin tavalla ei ole tarvinnut. Mä luotan Samiaan tuohon valmennusjohtoon ja kuitenkin siellä tapahtui niin radikaali muutos, niin tuota, mä näen, että nyt kannattaa olla ihan rauhassa ja katsoa, niin kuin tämä kaus menee ja kevättä kohdin pelit paranee, nuoret oppii, on liikaa kuvio tuolta ja kommerverkit, niin tuota, mä oon ihan vakuuttunut, että kevättä kohta tosiaan homma hoituu ja tulevaisuus on hyvä, mä oon ihan vakuuttunut vuoden kahden päästä. Sitten kun mietitään tuota liigaottelua Kalpa HPK, niin mikä on ominaista tämän kauden HPK:lle ja minkälaista ottelua katsojilla on lupa odottaa? No viime kautta verraten niin tuota, se on jatkunut samanlaisena, eli erittäin aktiivisena ja kiekkokontrolloivana joukkueena. Ja kyllä tulee aika vauhdikas peli. Sieltä löytyy HPK:sta taitoa, sieltä löytyy sitä fiilistä yritystä ja sitten sieltä löytyy sitä fyysistä myös. Kyllä mä näkisin, että tulee kaksi semmoista hyvin liikkuvaa joukkuetta pelaa vastakkain ja taitojoukkuetta nimenomaan. Hyvin miellyttävä ilta tulee. Voi tulla hirveä määrä maaleja, mutta voi olla, että se jää 3-4 korkeintaan. Kiitos Hannes. Kiitos. Kiitos katsojille ja seuraava ottelu on tosiaan Suomi 100 -teemalla. Paikalle on kutsuttu kunniavieraiksi sotaveteraaneja ja luvassa on muun muassa Finlandia. Se on hienoa. Kyllä sotaveteraaneja, niitä pitää meidän kunnioittaa. Tähän väliin saa vielä sanoa. Ilman niitä niin Venäjä, hän tässä puhuttaessa KHL:ssä pelaisi Kalpat tällä hetkellä. Että ihan hieno juttu, mä arvostan sitä. Itselläni niin mulla on 50-vuotias taiteilijajuhlat tällä kaudella, että tulkaa kaikki katsomaan. Eli Hannes 50 vuotta kiekossa ja Suomessa. Kyllä. Tervetuloa Miirelän monttuun.